No moi. Ajattelin nyt tätä videopostausta sit tässä väsätä, kun ootte sitä niin kovasti toivonutkin. Mun viikonloppu on taas mennyt tosi kivasti, että perjantain mä olin 2 kaverilla ja tehtiin taas ihan perus chillailua ja tällaista. Perjantai-ilta nyt päättyi vähän ikävämmin, mutta siitä sen enempää. Ja sitten eilen olin mun 2 hyvän kaverin 18-vuotissynttäreillä. Oli tosi kivaa ja siellä oli kaikki hyviä kavereita koulusta paikalla ja oli hyvää tarjoilua ja tälleen mä olin itse autolla liikenteessäni. Niin sit vähän kattoo kun muut sekoili, mut tytöt lähtis turnissa siitä Helsinkiin päin baariin ja mä lähdin sit poikien kanssa synttärisankaripojan ja toisen synttärisankaripojan ja tällä näitten kanssa, niin sit heitin ne sinne. Lähtiin Tiksiin, meni itse sinne mukaan sitten kattoo vähän, että mikä meininki. Ja oli kyllä niinku kaiken puolen tosi kiva ilta, että niinku näkyi paljon tuttuja ja tälleen sai viettää aikaa vähän sellaistenkin ihmisten kanssa, kenenkaan ei yleensä hirveästi ole. Ja näin. Ja tulin tosiaan sitten himaan eilen silleen, kun lupasin heittää myös kaikki sitten kotiin, niin olin kotona silleen, että aurinko rupesi jo paistamaan ja linnut lauloi ja mietin siinä vaiheessa silleen, että onko mitä järkeä enää, että mennä nukkuun, mut hyvät 6 tunnin yöunet tossa siitä nukuin ja tänään vähän katsellut noit sarjoja netistä ja sit käytiin Iinan kanssa tossa Mäkis vaniljakahvipirtelöllä. Se on niin hyvä. Meidän uusi kesälemppari. Ja tälleen nää, katsokaa mun hienoja ripset on tosi hyvässä kunnossa tässä, että onneksi sain perjantaille nyt sit ripsiajan. Koska lauantaina mun ihan tosi hyvän kaveri Artun noi ylioppilasjuhlat, niin näyttää sieltä vähän enemmän ihmiseltä. Nyt on ripsetkin päässä sitten. Ja tiistaina mulla on vikakoe. Ja sitten alkaakin vähän niinku kesäloma. Perjantaina vaan kokeiden palautukset ja tällaista. Sit lauantaina ne mennään kattoo sinne saliin, kun ylioppilaat. Miten se sanotaan? Salakin. Ja en mä tiedä. Tässä on sit nyt tää viikko aikaa vietellä kesälomaa silleen, että kun sit alkaa jo niinku viikon päästä maanantaina alkaakin työt. Vähän jännittää, kun oon mä ollut 3 kesää jo kesätöissä, mut sit niinku nyt periaatteessa oikein sellainen ihan eka kesätyöpaikka. Tää on aika jännittävä kokemus. Musta tulee logistiikka-alalainen, näin hienosti sanottuna, eli menen varastotöihin. Mutta joo, ei siinä sitten mitään muuta. Olisi tosi kiva, jos laittaisi, just kun en mä esim. Tätä videopostausta en mä osaa tehdä tai en mä tiedä mitä mun pitää selittää. Mä nyt sit vaan selitän kaikkea, niin laittakaa jos haluatte, että jos mä tekisin jostain tietystä jutusta jonkun postauksen, niin niinku toiveita, ehdotuksia, että mistä mä voisin tehdä. Ja sitten muutenkin just olisi kiva, että sanotte vähän mielipiteitä, että oliks ihan surkea vai oliks kiva, mut silleen kuitenkin ihan asiallisesti. Niin. Ja näin, että ei mulla tässä mitään muuta. Tosi hyvää viikon alkua kaikille ja toivottavasti tää nyt vastasi odotuksia tää videopostaus. No niin, moi moi!